Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Tänään kun kuvaan tätä videota, ei ole jouluinen sää, mutta on sunnuntai 21. päivä 12. vuonna 2025. Ja tosiaan ei jouluinen sää, vaan tämmöinen vihreä sää, eli maastossa näyttää tältä. Naurattaa, koska monille ihmisille tämä on huono juttu ja mulle tämä on oikein hyvä juttu. Me päästään roskatalkoilemaan ja nähdään, mitä maassa on roskia, niin tämä on meille tämä on tosi hyvä juttu. Meillä on tänään roskatalkoot siis alkamassa ja 3 meitä pitäisi tänään olla tulossa. Ja mä oon nyt jo, en ole vielä, tai tuohon tapaamispaikalle kun tulin ja on etuajossa, niin kerkesin jo näin paljon täältä kerätä matkalta roskaa. Siellä on metallia, sitten siellä on yksi rikottu älypuhelin ihan pirstaleina, sitten sekajätteitä ja vielä näen tuolla, niin mä kerkeen vähän tässä vielä duunaamaan ennen kuin muut tulee tuohon tapaamispaikalle. Mutta me ollaan siis tänään menossa sinne samaan kauhean roskaseen kohteeseen tuonne Tattarisuolle. Tämä on ihan tässä niinku Tattarisuon ja Alppikylän välimaastossa tämä kohde. Ja mennään vielä sinne jatkamaan ja katsotaan, että minkä verran sieltä vielä tälle kerralle irtoaa 3 hengelle roskiin. Mutta tosiaan sää on tällainen oikein hyvä, erittäin hyvä. Ja joo, roskahommiin mennään. Mutta hei, lämmin kiitos kaikille teille, jotka olette tilannut kanavan YouTubessa. Arvostan sitä kovasti, koska se tekee meidän työtä näkyväksi ja sitä kautta sitten YouTube tavallaan ehdottaa muillekin käyttäjille tätä kanavaa, niin jokainen tilaus, joka ei maksa mitään, on ihan tosi tärkeä. Eli kiitos kaikille teille, jotka olette mukana. Ja jos et vielä ole tilannut kanavaa, niin tuosta alta tilaa nappulasta klik, niin saat tilattua kanavaa ja sitä kautta autot meitä saamaan kanavalle näkyvyyttä. Ja saa tykätä ja kommentoida ja jakaa kanavaa ja näin poispäin. Mutta tosiaan sen pidemmittä puheitta, niin kohta mennään taas niin mä vähän käyn kurkkaamassa täältä, että mitä tuolla, koska ainakin tuolla nää roskan, niin sieltä saadaan jotain ja ehkä tuoltakin, niin ei mitään muuta kuin katsotaan, mitä päivä tuo tullessaan ja mahtavaa, kun oot mukana. Let's go! No niin, toinen talkookaveri tuli paikalle jo ja hälytin hänet tänne ja vielä 3. odotellaan. Mutta tässä nyt sattui löytymään sitten tämmönen ylläri löytö. Eli täällä on matkalaukku ja kaikkea tällaista sekalaista. Tätä sinistä ja valkoista narua löytyi jo pienempinä pätkinä tuolta aikaisemmin. Niitä keräsin tuonne mun säkkiin, mutta täällä tätä on ihan oikein niin kuin isompikin kassa. Ja sitten täällä on kaikkea. Mikähän tämäkin tarina on? Mikähän tämäkin tarina on? No mutta me joka tapauksessa kerätään nyt pois. Onneksi näitä ei ole tämän laajemmalti tässä, niin me isketään nämä tohon laukkuun ja jatketaan matkaa. Mutta tämmöisiä ylläreitä täältä luonnosta löytyy. Että toiset siivoo ja toiset sotkee ja näin poispäin. Niin tämmöisillä lähdetään tänään tässä liikkeelle. Okei, me kerättiin tästä tätä roskaa ja tämä matkalaukku on varmaan varastettu joltain aasialaiselta turistilta, koska täällä on siis, tää oli täältä ympäriltä löytyi tämmöisiä kaikkia oli jotain Kiinan tai Thain tai jonkun tämmöisen kielisiä kaikkia nuudelipakkauksia ja vaikka mitä kosmetiikkapakkauksia ja muuta. Eli varmaan joltain turistilta varastettu tämä. Eli tuolla vielä näkyy näitä kaikkia ruokapakkauksia ja kosmetiikkapakkauksia ja muita. No sitten tämä Rosmo-porukka, joka tämän ehkä on varastanut, niin täällä on selvästi kuorittu tätä kuparikaapelia näistä, mitä löytyi tuolta jo aikaisemmin metsästä. Sitä on tuolla mun pussissa, kun mä keräsin niitä. Mutta täällä oli iso läjä niitä. Ja nehän on ollut taas sitten tällaisissa pakkauksissa. Tämmöisissä. Eli tämmöiset.
tämmöistä tällä kertaa. Ja vanhoja nämä ei ole, koska tuollakin on ollut, onko se nyt toinen 10. tai ehkä 10. helmikuuta 2025, mutta siis ei vanhojakaan. Kuvataan niitä sitten lopuksi lisää, mutta nyt me lähdetään etsimään meidän ryhmän 3. jäsentä tuolta, niin, että hän on varmaan mennyt suoraan sinne paikalle, mihin meidän oli ajatus mennä ja varmaan ihmettelee, että missä me oikein ollaan. Mutta haetaan nämä täältä sitten lopuksi ja katsotaan, että mitä nyt saadaan tehtyä näille, mutta terveisiä joulukuisesta luonnosta juuri joulun alta, niin tällaisia ylläreitä täältä voi sitten löytyä. Joo, ei muuta kuin matka jatkuu. No niin, eihän me nyt päästykään vielä menemään eteenpäin, nimittäin me tultiin, tuolta löytyi lisää sitä kuorittua kaapelia ja sitten löytyi jonkun ihmisen S-etukortti, palautamme sen oikeaan paikkaan, sitten tultiin eteenpäin, sitten täältä löytyy veitsi, aika isokin veitsi, tuossa on, tää on melkein 20, tai onkin siis 20 senttinen tommonen terä tossa, tämmönen veitsi löytyy, sitten on joku pussi tommonen, sitten täältä löytyy jonkun matkapuhelin, älypuhelin täältä, iPhone joku, eli täällä on nyt varmaan joku rosmosakki sitten purkanut saaliitaan ja tänne on jäänyt tätä välineistöä ja kamaa, mutta kerätään nämä nyt tästä, koska mä kuvasin jo nämä paikat, eli veitsi on tämmönen, Histolab Göteborg. Mikähän kun tää ei ole kyllä mikään tavallinen veitsi. Kattokaa, ei tässä ole edes terävää terää. Ja tää on tämmönen niinku, mikähän veitsi? Eikä tässä ole mitään tommoista sahanterää, tiedättekö, tommoista tuossa niinku normaalisti veitsissä on. Tää on ihan ihmeellinen. Mikähän veitsi tää on? Tutkitaan sitä. Laitetaan se tuonne erilliseen pussiin. Sitten oli, tää on ollut ihan tommonen tyhjä pussi. Ja sitten tutkitaan, sitten täällä on tää iPhone. Joo, siinä sen paikka oli. Ja nythän me ei tosiaan tiedetä näistä sitten, että onko nämä niinku joltain varastettuja, koska näitä on nyt 2 löytynyt tältä alueelta. Täältä toinen oli ihan hajalle hajotettuna ja tämä toinen on tämmöinen niinku ehjempi, mutta onko nämä niinku joltain varastettuja vai onko nämä näiden rosmojen käyttämiä jotain kamapuhelimia, niin sitähän me emme nyt tiedä. Otetaan tuosta vielä yksi kuva. Mutta kaikenlaisia tämmöisiä mielenkiintoisia löytöjä tehtiin nyt tästä kohdasta. Joo, näin. Mutta nyt jatkuu matka kohti meidän varsinaista talkookohdetta, niin sinne päin. No nyt me ollaan kaikki 3 täällä samassa varsinaisessa talkookohteessa. Ja täällä on tämän näköistä duunia meille tänään. Täytyy ottaa tästäkin vielä nyt ennen kuva tämän päivän ennen kuin aletaan tätä työstää. Mutta sitten me onkin aika hyvään kuntoon saatu näillä käyntikerroilla. Eli tuolta on otettu näillä aikaisemmilla kerroilla. Oho, sori, tuli puun oksa, hyppäsi eteen. Tosta, sitten tuolta on otettu, eli tää on nyt tämä, mikä tästä hoidellaan, niin ei muuta kuin kädet käymään. Näitä on tosi hankalaa vetää täältä, mä kuvaan tähän väliin nyt vähän tätä niin kuin tosta, että kun tuon näköistä. Näyttää, että se olisi ihan helposti tuossa pinnalla, ja niinhän se onkin pinnalla, mutta täällä on tämmöistä, no nyt tässä hyvä esimerkki, tällaista ohutta rautaa. Tää on siis rautaa, mikä täältä tulee. Katsokaa tämän näköistä. Tätä. Ja tätä on täällä vaikka kuinka paljon. Tuosta kuvaan tuonne kassiin päin, eli siellä näkyy. Tällaista ohutta metallijuttua, niin tätä nousisi täältä vaikka kuinka paljon. Täällä on vanhoja näitä kertakäyttömukkeja ja sitten näitä lappuja, jotka on siis kiinni näissä rautajutuissa. Ja kun nämä raudat on ihan saman värisiä kuin nämä oksat täällä,
niin tosi vaikea erottaa, että mikä on oksa ja mikä on tätä rauta juttua. Eli laitetaan tuohon tämän näköistä ohkasta tämän näköistä ohutta tuommoista metallista. Hankala saada niitä. Niin ja sitten täällä on paksumpi. No sitten täältä tulee tämmöistä rautaa. Tuolla näkyy tällaiset raudat. Ja sitten täällä on, niin, nämä on kaikki tätä. Ei näitä saa edes pois täältä. Kattokaa, nämä on kaikki tätä samaa ohutta metallia. Tänne ne on vaan dumpattu. Siinä sitä on vaikka kuinka paljon tossa. No täytyy, jos saadaan talkookavereiden kanssa jotenkin yhdessä niitä vaikka vedettyä ylös niitä sieltä, kun ne vaatii vähän voimaa. Noin rumasti ne tossa nököttää. Ja nyt mä sukellan seuraavaksi tonne. Väliaikakuvaa, eli tämän näköistä täältä nousi. Eli nämä on tuolta teollisuusalueen puolelta selvästi heitelty tänne. Täällä on niin paljon oluttölkkejä ja kattokaa, täältäkin tulee. Aha, no tää oli toi energiajuomatölkki, mutta sekin on ollut ihan panttitölkki, 15 senttiä. Mutta ei ole enää eilen osunut ihan pussiin. Täällä on hirveästi näitä kertakäyttömukeja. Näitä. Ja sitten tosiaan noita oluttölkkejä. Kerätään tästä vähän näitä. Täällä. Ja täällä on jonkun verran tääkin on ihan uuden näköinen toi kertakäyttö takeaway kahvi kupin kansi, että sen näköinen, että ei ole kauaa täällä ollut toi. Katsokaa. Tää on ihan uskomaton paikka. Ei minkäännäköistä vastuuta tunneta tuossa. Jos on toi teollisuusalue alkaa tästä aidan takaa ja selvästi näitä on paljon sieltä heitelty tänne puolelle. Et nyt vois toivoa, että eivät enää heittelisi.
Noin. Ja sitten täällä on taas näitä rautaa. Heitetään näitä metallikassi. Tää on ihan hirveä tää roskan määrä täällä. Ottakas mä kierrän tuosta talkookavereittenkin pusseille. Eli otetaan ensin tätä. Toi on nyt, mä oon tossa duunannut tossa. Ja siellä on säkki nyt jo täynnä. Ja tossa on tuota metallia ja muuta tossa. Eli tää, ensin kaatuu taaksepäin noin. Eli tässä on tän näköistä, mistä on nyt otettu näitä. No niin, sit mennään eteenpäin. Sit siinä on se säkki. Se on siinä, tästä. Tätä on ihan hirveä määrä täällä tätä tämmöstä. Just on teollisuusalueen roskaa. Tosta on otettu. No, mennään sitten tänne. Sitten täällä on kaikkea tällaista. Täytyy katsoa, mitä me niille tehdään. Sitten mennään tänne toisen talkookaverin luokse. Hän esittelee siinä on metallia. Niin toi on just sitä, mitä mä näytin. Kattokaa, kuinka paljon sitä on. Ja sitten siellä on just tota samaa sekaroskaa. Toi on se, mitä otettiin aikaisemmin. Noin, eli siinä hän on tällaista kohtaa duunannut ja aina vaan nousee lisää. Joo. Siis tää on tämmöisiä ihmeellisiä maaläjiä, tällaisia. Ja sitten näiden joukossa täällä on... Saanko mä antaa tuon? Oho, no melkein osu. Tällaisia läjiä tässä. Joo. Ja sitten näitä on, niinku, kattokaa tuonne toiselle puolelle. Sieltä valuu tänne. Itse asiassa voisi vähän napatakin sieltä pihdeillä ottaa tästä välistä. Kattokaa, noin on seuraavaksi täällä. Jes, se oli semmoset. Sitten tullaan tänne toisen talkookaverin luokse katsomaan. Oi, ja taas on mennyt siellä kompastua. Jaha, sieltä nousee, mitäs sieltä nousee? Oho, eli sieltä nousee nyt vähän tällaista paksumpaa rautaa. Mitä toi on? Rautaa. Ja mulla on se kaivuuväline tuona. Ota se on helpompi kaivaa. Jos välttämättä haluat kaivaa. Oota, mä annan sulle sen. Ja tässä, etkö tarvitse? No ei sitten. Ja täällä on hänen sekajätettään. Se oli ihan samaa tavaraa koko tältä alueelta. Joo. Ja tämmöstä tällä kertaa. Mä voisin ottaa vaikka tosta noin. Mut kyllä täältä me on valtavasti täältä alueelta kerätty. En edes osaa sanoa, että kuinka monta säkillistä, mutta monta. Ja kyllä se siitä sitten pikkuhiljaa siistiytyy, mutta paljon tätä täällä on. Ei jatketaan. No niin, nyt me on tässä niin siinä on jäänyt vielä tommonen muovi. On tehty hommia nyt. Ja tuolla on vielä joku. Sekin vielä pois. Noi, eli ollaan tässä nyt duunattu tätä aluetta ja ei tietoa, että onko toi firma, mikä tuossa vieressä on, niin enää toiminnassa, koska on noin ruostunut, että onko toi nyt loppunut kokonaan toiminta vai mitä. Mutta roskat on jäänyt tänne toiselle puolelle ja niitä on nyt tässä kerätty. Mulla on jo pussi numero 2 tässä menossa. Täällä on siivottu toi alue. Noin. Sitten tuolla oli siivottu aluetta. Tuolla. Eli aikamoiset määrät on saatu roskaa kerätty. Otetaan kohta vielä sitten noi loppukuvat. Kun saadaan kaikki kassit samaan paikkaan, niin jatkuu kohta. Talkoot ovat ohi. Me on saatu tänään, mitähän nyt varmaan, olisiko tässä mennyt jo nyt reilu pari tuntia, niin tämmönen määrä 3 hengen voimin roskaa kasaan. Ja sitten on vielä siellä
siellä se matkalaukku, mikä täytyy hakea pois, niin se odottaa meitä siellä. Mutta käydäänpä vähän läpi, eli siinä on lasit, sitä ei ole tänään kertynyt kovin paljon. Sitten rautaa, jota olisi täällä hyvin paljon isompana, mutta tuossa on nyt noita pieniä, aikamoisen määrän on kyllä talkookaverissa saanut tuossa kerättyä noita. No sitten on sekaroskaa, toi ja toi. Pussi, ihan samanlaista sekaroskaa. Ja sitten siellä on työmiesten hansikkaita useampi kappale. Sitten on erilaista sekanlaista metallia. Siellä on toi veitsi tai mikä onkaan sitten tommonen kynälöity, väkevää sinappia. Ja sitten oli näitä, mitkä löytyi sieltä matkalaukun sisältä ja sen läheltä ja sitten sieltä mistä kuvasinkin sen yhden pätkän. Eli on näitä matkalaukusta ja sen ympäriltä otettuja näitä aasialaisia elintarvikepakkauksia. Sitten oli näitä tämmöisiä kosmetiikkapakkauksia, hammasharjoja, matkakokoja kosmetiikkatuotteista, ruokailuvälineitä ja syömäpuikot. Sitten oli tämmöinen Livington Hotel, missä ikinä liekkää tommonen, se tossu. Sitten sieltä tosiaan löytyi, niistä oli jo nuudelipaketit. Sitten sieltä löytyi tosiaan jonkun S-etukortti, mikä palautetaan pois. Sitten oli selvästi, ne on tämmöisiä diilausluureja ollut, ne on tahallaan hajotettu tämmöiseksi. Tää on ihan niin, että ei kukaan saa siitä mitään ulos. Niin, eli toinen puhelin on tarkoituksella selvästi ihan hajotettu ja toinen on sitten vähän ehjempi. Ja niin, joo, siinähän ne sitten olikin. Unohtuiko jotain nyt sanoa? Siinä ne näkyy. Katsokaa itse. Eli tämmönen määrä saatiin täältä nyt tänään. Ja nyt mä luulen, että ehkä me otetaankin tähän nyt sit eri kohteita ja voidaan vaikka ensi keväänä tänne palata, mutta tää on nyt niin hyvään kuntoon tämä alue tästä saatu, että ehkä voitaisiin vähän välillä nyt sit muillakin kohteilla duunata. Tää on ihan eri tilanteessa kuin mitä silloin, kun me aloitettiin täällä. Vau, hyvä me. Joo, mutta tässä tämän kerran saalis. Ja nyt täällä on jo niin kylmä, että näpit jäätyy, joten tässä kohtaa totean, että kiitos kun katsoit tämän videon. Ota Roskaprinsessan YouTube-kanava tilaukseen tuosta videon alta, niin tuet meidän toimintaamme ja teet sitä näkyväksi. Ja joka viikko uusi video, eli pitkin talvea palataan kyllä asiaan säistä riippumatta, koska olen kuvannut niin paljon materiaalia talteen, että sitä riittää. Joten ei muuta kuin näihin joulukuun lopun. Nyt on jouluaaton. Sanonkohan tarpeeksi monta aattoa, kun tätä kuvaa, mutta tietenkin tämä aukeaa vasta myöhemmin nähtäville, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, niin Roskaprinsessa ja talkookaverit kiittää ja kuittaa. Moikka moi, nähdään seuraavalla videolla.